Hi, it's a good my style of beauty mode. Ullumik isikku unasam missuara. Agikittut atornaruissuak pisiarinqassinnaas agikkinnerusummik merkivariuallaangittun merkitaqarput siataak merki agikittunguup neriuppa nuainnarissangit. Aayunnal isikku imman aallartiinnariatsin. Аллаққарм налунаарутин суатим мисарторпанаарсиннааммак сиа нуяк кинанни периарлу имассаккут праймерлу ааллартилерпуа прайминггаам има ойнскик атуккакка пеқиттарфиан катсуути паллассиннаасармат таа праймераангамма илуақутигисаракку праймеққартуааннарпунг Damasakut base it is sooner. Base it was always so sad. So I scandalize him, remitting and no scandalize Taupe. That is in Caliparia, Lumo, but it tougher than it as well. We can take us in Nanga, Lumo. Damasaria, Lumo. Essenix in a good old suit, so. Oi kaga mi roam te kusina e nalo. Isto e tonga pi pasa gal para kamera onne tautar gaga mi ima pi akere aso asa kada na peka. Tava peki tafiet nera singot asa kamot peaches and creamy masingot toyso onakaripa. At so, first of all, Ima itto, ikitutungo, piho cosmetic kiminaina puna. Dava, pakitafi ukurangin isiswag damas. Tava missekut una kossuk tahto kisledään ei jää vippoksi ja kisletto suunnita. Tän atollu pöstin mikin rusu, ampiho kosmetikki minnäinnös atollu. Kimeris neräni kummut ingaslit suora. Tämä pöysti enginnerus on pihaa kosmetikki minkä ennäs atollu on sukkuraus taato kisleräänä etto iksi ja isintään kisleräätsin ingra atollu mu uen näänä taas edes suora. Et tyllettään innan parataan sinissä agonia ennallu mu. Tää uillunga. Uunga imaasi taareja lungu. Formissa aamikkut suora. Tätä maassa rappetään näissä kalipää pizzas and creaming aso. A tollu mu a gwrw swt swa. Da illu adwng a gyfi allu da sallu dan yr esingi un o'r swt. Esingi un i'n bydda esingi sain nad allu. Tämmöiset kun pöysti suuri mikin ruso. Atollu highlightsi tässä on highlighteru, että suora uoni to. Siinä siinä mun esiin on toisua. Täällä on ima highlightsi. Se oli
immaralaangua qallum ataatuarpiaatigut taa assan akularussuuttarlum taa messikku qalluk ersarississuak uqoqqalipaat akulariisillui una taatto taavalu qaamanerulaat una taakku akulariisilluaannarlu My sex drive and not a dollar strive at this sooner. Damas a real red that prime miss sooner. Tämmöiset konsiidit suunnat. Konsiidit tulisivat Superstay 24 Hours, Maybelline Minganger Pop. Tämä on konsiidit sinne konsiidit lumi. Idin kanssa rääräkki kymmeri, että mascara sua mascara tungassa on Maybelline Minganger-so. Tääpä mascara suunnissu, että. Tää on se, kun Elfi Minganger's High Definition Powder atollungu. Ima ittu Børstit atollungu. Puhuissuunga suuntamammekin ninnissämme. Puhuilleraamme täällä kannassa oli L'Oreal Minganger'so singossaat 08 nougat powder sugar praline qanganisaangaarmat naluara tunisaangerso ima qalipaataat PT golden tämän takusinnaavatit børstit atukkakka tämätsigut atoraangakku suunersut tämän singossa. Tämä se, kun kanomme bronzissuun on ollut Maybelline 03 bronze Terra on rillataan tottakaraapok. Børstit ima itto M.Cosmetics Minganger's on kanasualpingissa ratottuu bronzarissellumme. Damn it.
når du er på min gangers lipgloss, at du har lipgloss og signal til ham. Tässä isiginnaaravit on missivanoja painoin narisimessanit. Ajunnengit tuoraan käyvät äkikitty pinna säätäntönä uudelleen suuria radomu. Luen narisoisuara innan narana immiun hidumassuna raaruatto. Narjoppa noin narisimessan kadittu kunniasta kokrikmaapua ajunnit tuon järisi. Apunaran järinä täyvät noin narinokaamme synskapamman järjo tämän viimailin karannikoissa. Ajunnitkin näkoja niin signaavit. Tekos, bye!